Albania 80-luvun alkupuolella. Timo Kilven ja Evi Nikströmin jälkeen taisin olla ensimmäinen suomalainen lehtikuvaaja siellä. Koska se oli valtiovierailun tyyppinen matka, jouduimme istumaan bussissa ja hermot kihelmöiden katsomaan kaikkea sitä upeaa ikkunan läpi, mitä olisimme voineet kuvata. Kerta kaikkiaan piti vaan panna kamera pois ja katsella, koska raivostutti niin, ettei päässyt esimerkiksi kunnolla vetämään freimejä tällaisista härkävaljakoista tai ihmisistä, jotka kuokkivat kivikautisilla välineillä tietöissä. Salainen poliisi valvoi jokaista liikettä niin kuin se tietysti pitikin, mutta onnistuttiin Evin kanssa livahtamaan paikalliseen kapakkaan, joka olikin näky sinänsä. Olisipa ollut matkapuhelin videokameralla varustettuna silloin mukana. Olisi saanut ainutlaatuista materiaalia Enver Hoxhan hallitsemasta maasta. Nikonin superkamerakorjaaja Vatanen ei kauheasti tykännyt tästä kuvasta, jonka edes, olisikohan se ollut, Savon Sanomien kollegakuvaaja pamautti minusta, olisiko nyt ollut Kalevan kisoissa muistaakseni, minusta kun oli ihan luonnollista istua 300 F3 päällä, Vatasen mielestä taas bajonetti vaurioituu siitä, mutta eipä vaurioitunut. Koitas istua nykykameroiden päällä, vaikkei painoa nyt ollutkaan kuin tuollaiset 75 kiloa. Se oli vahva kamera. Ne kamerat olivat rautaa ja miehet olivat sitten kyllä jotain muuta ainetta, varsinkin näiden kisojen sunnuntai-aamuina tietyistä syistä. Kuvaajan liivit tekivät tuloaan, onneksi aloin tuolloin jo käyttää niitä, muuten selkäni olisi vielä enemmän paskana kuin se on nyt. Eli filmejä toisessa taskussa ja toiseen taskuun pantiin kuvattuja filkkoja ja muuta roinaa noissa taskuissa ja sitten kaksi myllyä olkapäällä ja sillä tavalla jossain määrin säilyi lihakset kunnossa. Onneksi näitä kollegoita, jotka kuvasivat huvikseen meitä lehtikuvaajia, oli jonkun verran. Kiitos Petri Jansson esimerkiksi monesta kuvasta. Onpahan jotain muistoja lapsen lapsille, kun itse on tuhkalajana takapihan nokkospuskassa. Tuolla muuten näkyy Metsin flässi tuolla mun vasemmassa kädessä. Metsin perunanuija, jonka tehot olivat varsin hirvittävät. Ja jostain kumman syystä näyttää siltä, että kuvaan suoralla flässillä, mistähän sekin johtuu, koska se oli hyvin harvinaista. Yleensä en käyttänyt salamaa ollenkaan. Mutta ne ovat mukavia muistoja. Lehtikuvaajien lapsiparat joutuivat olemaan mallina ensin, koska se oli heistä hauskaa ja isä osti jätskin, mutta siinä 10 ikävuoden jälkeen alkoi kuvauspalkkiossa tapahtua tiettyä inflaatiota ja sieltä alkoi tulla pleikkaripelejä ja sun muuta, jotka sitten piti ostaa. Tässä vanhin poikani näyttelee tekniikka- ja talouden joulutervehdyksessä tonttua, eli hänelle lavastettiin metsään heiniä. Hän esitti joulutonttua, joka on eksynyt porukoista, lahjasäkki on liian painava ja pantiin nuotiokin sinne palaamaan. Mukavahan siellä mettässä oli ja kuvakin on ihan hauska. Ja kuten sanottu, kaikki vetästiin luonnonvalossa paitsi joskus. Joskus lehtikuvaajan meni pirut. Loppuvaiheessa minua harmitti aivan oikeasti eduskunnan työskentely, kun poliitikkojen puhetta kuunteli tarpeekseen, siis sitä, miten he naureskelivat äänestäjille ja kutsuivat heitä vaalikarjaksi ja paskasakiksi. Ja sitten suurin osa jengistä oli poissa täysistuntosalista sen jälkeen, kun lehtikuvaajat olivat pakolliset kuvat ottaneet. Jengi lähti varsinkin perjantaina maakuntaan pitämään huolen uudelleen valinnastaan.
Minulle jäi koko eduskuntatyöskentelystä likainen olo, koska nämä ihmiset ovat ihan jotain muuta kuin mitä he noissa vaalikojuissa itsestään esittävät. No siinä yksi ressukka sitten saa kaiken niskaansa, eli Kekkosen Antero, joka siellä istui siellä eduskunnassa ja teki valtavasti töitä. Hän meni haukottelemaan ja minä menin ottamaan kuvan, ja niin kuin näet, tuo etuala tuossa kertoo sitten tyhjyydestä. Mitä kauemmin kuvasin, tuossa Presvot on aivan loppuaikoina ennen kuin Presvotosta tuli kuvatoimisto, josta kuvaajat oli irtisanottu Aamulehden toivomuksesta. Aloin kuvata epäsymmetristä kuvaa, eli lähdin aina laitojen kautta kertomaan sitä asiaa. Ja tässäkin tapauksessa hallituksen aition tyhjyyttä. Ja kuvateksteissä on tietysti tietty vaara. Eli tässä sanotaan, että caption joku lukee, niin tässä sanotaan, että kuvassa pääministeri Harry Holkeri, rest in peace Harry, nojaa myrtyneen näköisenä käteensä. No eipä sitä nyt kukaan voisi sanoa, oliko hän myrtynyt tai ei, tai oliko hän edes sen näköinen. Aina se tuon näköinen oli. Tämä on siis se kuuluisa, minä juon nyt kahvia, Holkeri. Joo, tällaisia kuvia me tehtiin, ja sitten lehdet puoluekantansa mukaan otsikoivat ne ja laittoivat niille päälle liimattuja vertauksia joko laiskuudesta tai aktiivisuudesta tai ihan mitä vaan. Kuvatoimisto kuvaajan työhän oli ehdottomasti sellaista, että me jouduimme kuvaamaan poliittisesti tavallaan neutraalia kamaa, joka meni sekä vasemmisto- että oikeistolehdessä läpi. Urheilua ja urheiluun liittyvää symbolikuvaa kuvattiin valtavasti. Urheilu oli jo silloin 70, 80, 90, 2000 ja 2010-luvuilla. Urheilu oli Suomen kansan syöpä, eli sitä oli joka paikassa. Kulttuurista viisi, kunhan urheilua nähtiin. No, urheilun hyvä puoli on se, että siinä on jonkinnäköistä liikettä silloin tällöin, vähemmän poseerausta kuin muissa prokiksissa. Ja tietysti me siihen maailman aikaan koetimme aina löytää erilaisia kuvia, jotka olivat visuaalisia. Nythän sellainen on tyysti loppu tässä tabloidilärvien maailmassa. Tuossa squashia, aika homma saada itsensä hinattua skoskopin yläpuolella, enpä se edes muista, millä tavalla se tapahtui. Mutta ei paskempi kuva. Vai mitä olet mieltä? Tässä on yksi ainoista. Itse asiassa tämä ei ole paras, mitä minulta on Sternish Starnissa. Vai miten se äänetään? Stern, Starn, Stern. Saksalainen iso lehti. Ja nyt en muista tätä tarinaa, mutta EU:n tuloon ja sikojen merkkaamiseen, ja siihen se jotenkin liittyy. Tuossa Sikalassa nuo porsaat näyttivät ihan pieniltä poroilta, niin paljon niiden korvia oli leikattu. Ja miten tämä Sterniin päättyi, itse asiassa en muista enää, siitä on niin paljon aikaa, mutta meidän kuvatoimistokuvaajien kuvia saattoi löytyä aivan ihmeellisistä paikoista. Timbuktu Newsissa saattoi olla suomalaisen urheilijan naama. Aivan yllättävästi, jos joku sattui Timbuktussa harjoittamaan samaa urheilulajia kuin hän ja verrattiin tuloksia. Merkillistä. Carl Lewis voittanut 100 metrin finaalin Los Angelesin kisoissa, ja minähän olin siellä IOPPin kuvaaja, International Olympic Picture Poolin kuvaaja, jota olin myös Sarajevon talvikisoissa, Lake Placidin esikisoissa ja Moskovan olympialaisissa, ja saanen kehua itseäni hieman, eipä ole toista suomalaista lehtikuvaa, joka olisi IOPPissä ollut niin monta kertaa. IOPPhän tarkoittaa sitä, että kentällä on 5-6 kaveria, jotka toimittavat tavallaan ilmaiseksi kaiken materiaalin kaikille medioille, jotka siis eivät sinne pääse. Vastuu on hirvittävä, aivan valtava, voit vaan kuvitella. Tuosta on olemassa videopätkä, kunhan vain löytäisin sen jostain, jossa juoksentelee ympäri kenttää sekopäisenä, ja mietipä sellaista loppu
huippukilpailua satasessa, jossa sinulla on alhaalta tuleva vastavalo, 8 mustaa miestä juoksee sinua kohti, sinulla on manuaalitarkenteinen 300-28 ja Ajahin spotmetrilla koko ajan tsekkaat valotusta. Sinun on saatava 5-6 täysin skarppia ruutua voittajasta, ja kun se koko massa vyöryy kohti, tulee semmoinen olo, että tekisi josta pakoo täsmälleen samaa vauhtia, kun ne tulevat kohti. Ja sen jälkeen, kun maalilinja on saavutettu ja voittajasta on tuuletuskuva, lähdet juoksemaan laiksen kanssa perään niin maan helvetisti. Ja nämähän menee kovaa nämä kaverit, mutta ne on jostava kiinni, kaiken maailman vehkeet roikkuvat kroppasi joka puolella. Tämä kuva muuten levisi kaikkialle maailmaan. Ainoa, mistä minulle mutistiin, oli se, että lipuvarjo feidaa tuota toista poskea ja käsi olisi saanut olla hieman alempana, että koko suu olisi näkynyt ja se oli aika kohtuuton vaatimus. Ei sellaista ole mahdoton nähdä etsimen läpi tai tehdä sille asialle yhtään mitään. No, mäkihyppy. Sitähän tietysti kuvattiin aivan valtavasti tässä kameroista yleensä näissä puhuu, mutta sen verran sanon, että kun siellä oli ammattipojilla oli kanoneita, niin yleensä ne kosteassa ilmassa, joka hitaasti pakastui, kanonit simahtivat aina. Ja niitä käytiin huoltoteltalla, poikaparat kävivät niitä lämmittelemässä, niin konit ruksuttivat läpi kisojen, tuli taivalta vanhoja mummoja. Rautakanki kädessä ei mitään merkitystä, Nikonit toimivat. Tämä on ihan tosi juttu, tämä ei arvota merkkejä millään tavalla. Canon on ihan hyvä kamera kyllä. Esimerkiksi studiossa huolellisesti käsiteltynä sillä voi ottaa valokuvia. Heh, tämä oli joke. No, siinä koitetaan ottaa kaverista sitä kuuluisaa kuvaa hyppärimään nokan alla. Tiedät, hän näkyy mies levittämässä, siis ponnistamassa ja sukset alkavat jo hiukan levitä ja se on visuaalisesti kovan näköinen kuva. Sen ottamisessa on vaan se ongelma, että sitä ei voi ottaa sen perusteella mitä näkee, vaan sinun on kuunneltava ja sen perusteella painettava nappia hieman ennen. Ihmisen reaktioaikahan on 0,7 sekuntia, lehtikuvailla ehkä 0,4 ja se sinun huomioitava, kun kaveri tulee sieltä satasta, niin miten monta metriä se meneekään sekunnissa, aika monta. Eli on laukastava juuri oikealla hetkellä, jos et osaa hommaasi, sinulla on tyhjiä ruutuja kymmenittäin. Eivätkä kuvatoimittajat pidä siitä. Suomessa kävi Ilona Staller, tai oikeastaan Cicciolina, Italian parlamenttiedustaja, rocktähti ja Jeff Koonsin. Myöhemmin Jeff Koonsin vaimo, ei taida olla enää, enkä tiedä mitä rouva enää tekee. Hänen spesialiteettinsa oli, että kun hän laulaa luikautti ne 3 biisiä, jotka osasi, hän otti puseron pois päältään ja kansalaiset saivat hivellä hänen tissejään, jotka nyt eivät mitenkään valtava elämys sinänsä olleet. Nimittäin minulla on asiasta jonkun sortin käsitys, koska Ilta-Sanomat niminen lehti teki pukuhuoneesta Cicciolinasta, Ilona Stallerista, unkarilaisesta pakolaisesta, spesiaalijutun. Ja Ilona Staller ei päästänyt nättiä lehtikuvaajaa pois pukuhuoneesta toimittajan mentyä ennen kuin olin tutustunut tisseihin ja vähän muuhunkin, mutta tätä et sitten kuullut keneltäkään. Rakastin aina rakentaa ylimääräistä dramatiikkaa kuviin. Meillä ei ollut siihen maailman aikaan terroristeja Suomessa, eikä niitä nytkään tietysti paljon ole, mutta aina tuntui siltä, että jotain jännittävää voisi tapahtua, kun poliisi meni jonnekin ja sitten jotkut meistä olivat niin törkeä rikollisia, että kuuntelivat poliisiradiota skannereillaan. Minä en luonnollisesti sellaista koskaan tehnyt. Jos joku poliisista tattuu kuuntelemaan, niin voin vannoa ja vakuuttaa, että en ikinä kuunnellut poliisiradiota. Sitä ei enää voikaan kuunnella, kun on virvejärjestelmä, joka sotkee sen äänen. En ainakaan usko, että sellaisia skannereita on, mutta kuten huomaat, rakensin tuohon synkän mustan palkin päälle. Se siis rakentaa siihen ahdistavaa oloa ja silhueteista olen pitänyt aina kovasti. Nyt en muista, miten Meksikon suurlähettilään auto oli tuonne joutunut, mutta asia myöhemmin selvisi. Jos se nyt ihan väärin muista, niin Meksikon suurlähettiläs oli löytänyt virolaisen ammattilaisen, jos...
Jokaisella lehtikuvailla näitä on kymmeniä. Kuuluisin niistä tietysti on se, että koripallon pelaajan pään kohdalla täsmälleen on koripallo ja joku sitä sitten huutaa se. Mutta kyllä eduskunnan istuntosalistakin näitä hauskoja saa, eli tällainen nenän kaivukuva on oikein hauska. Ja sitten meillä on tämä kuuluisa, olikohan tämä bahamalainen kiekoheittäjä, joka ilmeisesti genitaalilaitteiston koon vuoksi joutui huolellisesti järjestelemään sen aina ennen heittoa. Toiseen lahkeeseen nostelemaan paikat paikalle, etteivät ne häirinneet heittoa tai menneet epätahdissa, jolloin koko mies olisi kaatunut. Eihän näillä mitään virkaa ole, ei kukaan tällaisia julkaise, mutta niitä on hauska muistella kuitenkin. Näille nauraa rötkötettiin sitten, kaikki kuvaajat kokoontuivat katsomaan. Hehehe, valtava hauska. Vaikka sattumia nämä ovat ihan täysin. Tässä sosiaalidemokraatin kuvatoimittaja on halunnut hieman vinoilla ja laittanut tällaisen kuvatekstin. Valtionhoitoa eduskunnassa. Hallituksella on huone sielläkin. Pöydän ääressä Ahti Pekkala, Kalevi Kivistö ja Kalevi Sorsa, taempana Svinwood ja tiedotusväline. Eli hauskaa tulla kutsutuksi tiedotusvälineeksi. Siellä näet Metsin Megablitzin, jonka olin epäortodoksisesti kääntänyt tuonne oikean käden puolelle. Kamera pysyi paremmin tasapainossa. Ja tuolla se on sitten oikeaoppisesti takaseinään ja kattoon heijastuneena, eli salama on heitetty katon kautta. Ja tässähän kävi kerran niin, että olin vähän väsynyt ja Smolnassa oli jonkinlainen kriisi hallituksessa ja tuli kesätoimittaja, nuori tyttö, joka antoi minulle ohjeita. Laitahan sitten laajakulma päälle ja heitä salama katon kautta, ja kun siinä oli vähän aikaa odottaa, niin ruuvasin irti vanhan Nikonin pikkusalaman ja heitin sen Smolnan lehdistöhuoneen kattoista. Se putosi 1000p-palasina alas ja sitten otin kameran kaulastani ja panin sen tytön kaulaan ja sanoin, että olepa hyvä, ja istuin kahvipöytään. Se oli aika hassu tilanne. Julmaa kesätoimittajan kohtelua vanhan lehtikuvaajan taholta. Ja aina yritettiin jotain. No, tämähän oli jo siinäkin vaiheessa vanha jippo, tämä television TV:n uutisryhmän videokameran loopista kuvaaminen. Mutta ei se hassumpi ole. Kyllä se tietyn visuaalisen virityksen antaa verrattuna siihen, että tänään infoissa 6 lehtikuvaajaa istuu eturivissä ja paukuttelee suoralla salamalla. Istuvat siinä rinnakkain, pitävät luultavasti toisiaan kädestä kiinni vielä. Minkäännäköistä muutosta ei tapahdu. Mitään yritystäkään heillä nykylehtikuvailla ei näytä olevan. Katsopa uutisista, miten tiedotustilaisuuksissa käyttäydytään. Kun minä tein näitä hommia, nyt tulee vanhan miehen marinaa, siis kun minä tein näitä hommia, niin me hävisimme saman tien, kun olemme moikanneet kaikki teillemme huoneessa ja haimme omaa ratkaisua. Sitä sanotaan lehtikuvaamiseksi, sehän on jo loppu. Tässä lopuksi lehtikuvaaja jonkin työläisten paratiisin auditorion eteisessä, jossa on sankarityöläisten ansiokkaat valokuvat seinällä. Ja ukko istuu ja odottaa. Sanotaan, että armeijassa suurin osa aikaa on odottamista, ja niin se kyllä on lehtikuvaillakin. Suurin osa on sen odottamista, että joku menee jonnekin, tai joku tulee jostakin, tai joku kättelee jotakuta. Se on vain muutettava visuaaliseksi, ja se tekee siitä työstä niin upeaa. Me emme repronneet, me valokuvasimme. Meidän kuvissamme ei ollut nassuja, meidän kuvissamme oli se visuaalinen informaatio, joka liittyi sen jutun sisäiseen koukkuun. Ja se jutun sisäinen koukku tuli luonnollisesti toimittajilta. Tai meidän tapauksessamme kuvatoimisto, kuvaajahan oli itse toimittaja, joka haki itse uutissisällön ja itse myös useimmiten sanoitti captionin ja kirjoitti sen.